Ensimmäinen erä. Matkalla. Kaksi luokkaa. Maalikaverista katsotaan. Ensin Miko Viitanen.
Pirkkalainen saa parhaan lähdön, mutta Niina Karttunen, Savonlinnan riento, revittää lopussa ohi. Pirkkalainen toinen ja Emilia Kiisti. Rata 3. 8-4-7 sorellut testata. 4. Aina. Käisimmäisen laittaa paskaa. Kokkuinen käsittää turhaa. Säädät Tanne Kokkuinen sieltä on täysin hyvin voimaa ennessä erässä. Neljä käänti toinen. Tässä lähtee 19 toinen alku erä liikkeelle.
Yhdessä tuulen miehen finaali vastaan.
tästä myös kuin Viia. Valtava. Siitä lähtee miesten pian matkaa turvallisena parhaan lähdön. Mikään haastaa vielä, että kyllä turvallisena voittaa näin. Antalaista kukaan tulosta. Petman on 7-30. 33. Antin on huomenna 7. Pikkuisen meistä on Hyvä lähtö saadaan käyntiin. Moni Räsänen saa parhaillaan lähdön.
Ensimmäisen kierrosta. Ei näy.
kokeilua. Elis Vanhanen kokeilu rekas. Tuota vaihtaa muista väleistä. No on kohta puolet minuutin vauhdista mennään kärjissä. Vanhanen ottaa selkään eroa tuohon seuraavaan ennenjulkijan ryhmään. Edelleen Elias Vanhanen, kuten ennakkoon aikeen perustuvasti hieman aaristelemaan, niin viedessä juostua. Hieman tämän 3,5 kohdassa. Vanhasen ennätys on tältä hallin kautta 3,5-3. Lukua rakkeudessa kolmantena kaksosjohtia toverata vieraan kautta liittäneen. Tytteen kädessä aion kiisinen pyörinnän urheilijat. Mahdalla. Ja viimeinen loppusuora täytyy. Ja kyllä tässä henkilökohtainen ennätys tulee. 3 vuoden täyttyy. 40 sekunnilla 3,8 osia. Pieni loppuaine. 62 poista seuraavana maalin suoraan. Suo Veikko Varanen, Jaiso Kataja, Suo Veikkokin. Raapaa siellä tänne komean. Henkilökohtainen ennätyksen. Ei aivan heti 4 minuuttia, muutamassa kohdalla päälle. Pari sekuntia. 64 aina kysymyksiä, että kuitenkin näistä rumpille kahdesta. 5 ja 11 kohdalla. Ja kohdalla korjataan sen verran. Hyvä pitää! Mä olisin olla 9 vuotta tuossa hauskassa. Toisessa. Ai, kuten tässä kohdalla. Luka Räty, Yläsenän urheilijat, 40-75. Hienoja edellisparannuksia tässä juossa. Hyvä tytär! Vaihdetaan vähän kuluttajaankin, niin saa Atso hetken lirätä. Vaihto tytöt 10 vuotta, 1000 metriä. Ja tilastoista etukäteen voisi sen verran sanoa, että herrat Kettunen, Nykyri ja Kekaranen ovat tuossa sekunnin sisällä. Santeri Kekaranen tulee kärjessä. Tulee mukaan juoksemaan, että sen, et juokset sen ensimmäisen. Ja tullaan sinne. Vauhti on tällaista. 15 vauhtia. Tämä oli se parisadan, mutta juosin sen pinkasta tuon hirveeseen vauhtiin. Kun ne lummi, isä oli sinne lummi. Kettunen ja Nykyri hiukan kauempana sittäilevät. Sitten nousevat kyllä sitten. Tuossa Santeri Kekaranen etusuora. Nyt yli voittaa Kettunen. Kettunen voittaa Arnaus.
tuloksia, mutta lukemaan, että 8 ensimmäistä poikaa meni ainakin. Tuon metriä lähdessä, joten radoilla tarkkuutta muille liikkujille. Sitten lähdetään matkaan ja kuten jo aiemmin sanoin, aina kohdalla työssä urheilijat omaa kovimman tilasto. Näinä kohdalla työssä urheilijat johtaa. On pikkuisen päälle 3 minuutin vauhdissa tällä hetkellä. Jäässä 3.20 päälle vauhdissa. Thank you.
tapahtuu sitten neljän rekki. Hyvä kivi kamppailta kohtia tuossa hetkiä. 125 Suomen päätipäinen. Tällä hetkellä nämä hopeat alkaa tulemaan vielä kovaa. Hyvä kivi taistuu ja Sofia sitä hopea ottaa. Ja loput tulos jää siis maailman rankaistavaksi. Ja hetken kuluttua paljon. Matkaan on päästy ja kyllähän kärki varmaan on kohtuullisen tasainen, toki Ville Vanhasen. Ville Vanhanen kärjessä. Lassi Valtapyöräkä toisena. Raskas lehikon ääni seuraa ja Eetu Viitanen sitten siinä perässä. 20. Vähän alle. Ville Vanhanen tällä vauhdilla todennäköisesti tulee. Hyvässä vauhdissa on Ville. Väärälle 2 minuutin tulee jo 600 metriä. Ounastelee hyvin lähdössä ennätysvauhtia. Ehkä 13 vauhtia. Tässä pitää myös tuossa väliä. Ville Vanhanen kuuntelee leipät maalissa, niin Mehikoinen painaa, mutta ei kyllä pojasta vielä enää etsiä kiinni. Ja Eetu Viitanen eli Lassi Valta ottavat kiinnitaistelun ja Ankelää kyllä maastameran ratkaistavasti. Komea syöksy oli jollekin kameralle. Myös loppujoukossa otetaan kovia kilejä. Tässä on ihan kuin näyttää olevan ihan taisteluhenki. Ja
ehkä niin kuin... Ja tämä on siis päivän viimeinen rata tapahtuma. Rokkonen, Kokkola, Komari, Ruotsalainen. Kokkola ja Ruotsalainen avaavat tässä hyvin. Kaatetaan loppu suoralle. Kokkola on itse asiassa askeleen verran edellä, askel parempi, kyllä nyt jo loppu suoralle kuukaisessa. Ilkkaassa asussa. Viimeiset 10 metriä. Ja jäljellä Jere Kokkola voittaa ensin mestaruuden. Kolari ottaa hyvän loppukirin, mutta ei välillä ensin Aki Ruotsalaisen. Eli Ruotsalainen toinen, Kolari kolmas ja Arto Rokkonen neljäs. Jere Kokkola 5273, toinen Aki Ruotsalainen 54 tasaan. Kolmas Juuso Kolari Varkari Kettäveikot 54-34. Ja neljäs Arto Rokkonen Lieksan visa 60-95, mikä tämäkin pitää paikkansa, niin ennätys Artolle. Lieksan visa on värit edelleen ylpeänä päällä. Tämä on siis viimeinen ratatapahtuma. Seivästä hypätään vielä. Ja pituuttakin hypätään seipäässä. Neljässä metrissä.